Tervetuloa tekemään green screen elokuvaa. Tarvitset vihreän taustakankaan ja sopivan paikan kuvaamista varten sekä hyvän valaistuksen. Tällä kertaa hankimme kankaan Eurokankaasta. Green screen-sovelluksen lisäksi tarvitset kuvat, YouTube- ja kamerasovellusta. Asettele kuvattava kohde viherkankaalle, videoi tai kuvaa. Tässä kuva videoinnista. Kuvat ja videot löydät iPadisi Kuvat-sovelluksesta. Kun avaat Green Screen-sovelluksen, näkymä on tämä. Paina oikeasta yläkulmasta plusmerkistä Create a new project. Ylimmälle riville paina plusmerkistä, valitse video tai kuva kuvarulloltasi. Siirrä kuvapalkki punaisen viivan taakse, kun valitset uuden viherkankaalla kuvatun kuvan tai videon. Keskimmäiselle riville valitset plusmerkistä kuvan tai videon taustakuvaksi kamerarulloltasi. Kun valitset useamman taustakuvan, siirrät taas edellinen kuvapalkki punaisen viivan taakse ja valitse uusi kuva tai video. Nyt sinulla näyttää olevan viherkankaan kuvat ja taustakuvat paikoillaan. Aktivoi liian pitkänä oleva taustakuva, aseta palkki loppukohtaan ja paina sivun alareunasta Trim. Nyt paina pienestä sinisestä kolmiosta Save ja valitse video. Tekemäsi video valmistuu. Nyt paina Save to the camera roll. Projekti jää myös Green Screen-sovelluksen muistiin. Kamerarullolta valitse äskeinen video ja vie se YouTubeen. Nimeä se ja valitse kategoria. Tallenna listaamattomana, ellet halua julkiseen jakoon. Ja julkaise. Tässä on kyseisen YouTube-videon linkki. Iloista elokuvan tekoa kaikille!